Se on niin pojat, että rehellinen työ ei ole koskaan kannattanut. Eikä kannata. Kummalliseksi mennyt tämä maailma. Ihmisiä kuvaloo puukkoihin, kun klopit ei osaa viiltää, ne tökkii. Nuoret frikat juovat viinaa ja raavat miehet syövät salaattia. Hulluja ne oli, kun päästivät teidän molemmat pois sieltä. Onhan se nyt niin, että ilman Anttia ja mua täällä ei olisi tarvittu poliisia ollenkaan. Tämä kylä on niiden miesten koti ja heillä on oikeus palata tänne. Olkohan nyt sitten vielä vahinkopalo tämän kerran. Etä se sinä, vanha karhu, kellos oikeaan aikaan. Rannanjärvi on kuollut! Nämä tuhansien murheellisten lauseet.